Huutojobi on työnvälityspalvelu, joka toimii huutokauppaperiaatteella. Palvelun tärkein tehtävä on yhdistää työntekijää kaipaavat yritykset ja yksityishenkilöt helposti ja nopeasti osaajiin ympäri Suomea. Huutojobin kautta työntarjoajat löytävät kustannustehokkaasti työntekijän pieniin tehtäviinsä ja työntekijät voivat etsiä pikkutöitä helposti ja määrittää itse oman työnsä arvon. Työnantaja ilmoittaa, mitä tehtävää hän tarjoaa ja mihin hintaan. Kun palveluun rekisteröitynyt työntekijä havaitsee osaamistaan tarvittavan, hän voi jättää työsuorituksesta julkisen tarjouksen eli huudon. Terve! Tuliko nurtsia? Joo. Okei. Valmista tuli. Joo, lopultakin. Noniin, ei muuta kuin kiitoksia paljon ja siitä palkka. Minä kiitän. Huutojobi tarjoaa työvoimaa lyhyeksi ajaksi ja lyhyellä varoitusajalla. Sovellus tarjoaa helppoa lisätuloa nuorille pikkutöiden muodossa, esimerkiksi lastenhoitoa, koiran ulkoilutusta, ikkunanpesua, maalausta, siivousta, puutarhatöitä ja niin edelleen. Huutojobi. Myy osaamisesi, löydä tekijä.